Moikkelis moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on perjantai ja me ollaan alkamassa täällä viettää viikonloppua. Vähän ehkä erilaista viikonloppua. Eva täällä valmistautuu. Mihin sä valmistaudut? Lähtöön. Lähtöön. Mihin sä lähet? Lähden naisten kanssa mökille. Ui. Ja vauvan kanssa. Et raskinut vauvaa jättää meikälle niin. Vai mitä? Olle kyllä ehdotti, että jätän vauvakin, mutta en mä. Kyllä vauva pärjäisi, sinä pärjäisi, mutta minä en pärjäisi. Ilman vauvaa. Tai minä en mun tissit. Niin, kun on sillä muutenkin vauvoja. Niin, sisarusilla on vauvat. Vauvoja mukana. Meitä jää sitten näiden Aapeli ja Eldan kanssa viettää viikonloppua. Mekin itse asiassa lähdetään tästä kyllä liikenteeseen. Lähdetään käymään Torniossa. Mennään käymään sillä Mummilassa ja Ikea-reissulla varmaan käydään Aapeli ja Eldan kanssa. Pitäis löytää meille joulukuusi jostain, niin Ikealta varmaan sitten. Elda ottaa äitiä. Noin. Ja tänne pakataan mun ja Aapeli ja Eldan vaatteet. Lähdekö säkin Lili meidän mukaan? Meillä on täällä tämmönen työmies. Naiset täällä vähän leipoo. Eva teki tämmösen brownia sinne mökille mukaan. Nyt on kamppeet pakattu autoon. Vauvalle vielä vaatteet päälle, niin päästään. Ja nyt mennään. Eva menee hakemaan vähän eväksiä kaupasta. No niin, mitkä fiilikset Eva lähtee reissuun? Hyvät fiilikset. No niin, hyvä. Ei muuta kuin lähe. Mä ajattelin, että sä tulet kantamaan mulle. No joo, totta kai mä tuun. No niin, heippa poju. Pitäkää kiva reissu. Heippa. Pitäkää kiva. Pidetään. No niin, Eeva lähti sinne ja me tässä nyt jatketaan sitten lasten kanssa tai Aapeli ja Eldan kanssa. Mennään Mummilaa kohti. Ei vielä tiedä, mennäänkö tälle iltaa käymään Ikealla vai ehkä huomenna, kun kello alkaa olla jo 4. Ei kereitä varmaan olla sillä rauhassa sitten. Niin. Mennään illaksi Mummilaa leikkimään ja pitämään hauskaa ja saunomaan. Tultiinpa lasten kanssa käymään autopesuussa. Harmi kun ne nukkuu, niin ei ole kauhean suuri elämystä niille nyt, mutta eipä siinä. Mummila on saavuttu. Ui, ette katso. No niin, hello. Heti tultiin syömään ruoka tänne. Ja sitten jälkkäriksi sai suklaakeksiä. Tultiin Aapeli ja Eldan kanssa vähän pihalle ulkoilemaan, katsomaan tähtiä ja sitten lähdetään lämmittämään saunaa. Ja sitten mönkkäriä ajamaan. Mönkkäriä ajamaan. Mönkkäri on varmaan rikki, mutta voidaan käydä ainakin katsomassa sitä mönkkäriä tuolla tallissa. Täytetään pataa vielä. Hyvä, yes. Niin voi. Me tultiin nyt tänne karuselliin vähän pyörimään Aapeli ja Ellen kanssa. Tää sullekin. Tultiin sisälle, niin täällä onkin sämpylätaikina valmiina. Kiitti äsken sämpylöstä. Haetaan kalastamaan. Alatte kalastamaan? Nyt me tehtiin iltapuurot. Kattokaako se höyry. Nyt pestäänkin lapsilta hampaat. Aapeli pisti lumiukon siihen. Löytyi tämmönen meikä Eskarissa tehnyt tää. Niin lapset onkin nyt yöunilla. Mä tulin laittaa saunaan puuta. Velipojan kanssa tullaan kohta varmaan saunomaan tänne. Mahtuu. Nyt me aletaankin nukkumaan ja katsotaan mitä huominen toista tulessa. Vai mitä Lili? Hyvää yötä. Ja huomenta. Ollaankin täällä aamupalalla. Tuosta takki, pistäpä pialle. Ei oo tullut tässä kuvattua, mutta ollaan tässä touhuttu näitten lasten kanssa jo. Just äsken syötiin ruoka ja nyt lähdetään liikenteeseen. Lähdetään Ikealle. Lapset saa nukkua pikkupäikkerit autossa ennen sitä. Appia kiinnostaa hirveästi, että täällä on mönkkäri. Maltaako sä lähteä Ikealle? En. Mä voin vähän niin toimiiko te? Se taitaa olla vähän rikki tämä vetonaru tässä. Pitäisikö isin korjata se joskus? Niin, tultiinko me ekaksi vessassa näitten kanssa? Jäätiin jummiin, siis tää on aivan, tämä ei niinkö, ei liiku mihinkään. Se on tuossa ja... Jäätiin vessaan jummiin. Miten tämä näin jo vessaan? Kun tuomesta aukistaa, niin se aukesi. Nyt se aukesi. Ai semmonen joulukuusi. Olisiko hyvä? Ajateltiin mennä ensiksi kahville tänne ravintolaan.
Tultiin kahville, mutta en saanut kahvia, kun ei tuo toiminut tuo kahvikone. Tuolla on nyt tommonen kilometrin mittainen jono, vaan hermostunutta porukkaa, kun ei saa kahvia. Voi. No saihan tätä kahviakin. No nyt me löydettiin se joulukuusi. Ai, se on liian painava. Ape haluaisi siis tommosen ihan minikuusen tästä, että se jaksaisi itse sen kantaa, mutta me ehkä haluttais tommonen pikkasen isompi kuitenkin. Mä voisin ihan pienen. Läppä katsomaan. Tämmönenko? Pitäisikö ottaa? Joo. Semmonen tonttu. Ostetaanko semmonen? Ostetaanko semmonen? Otatteko te Eldan kanssa yhteiseksi tämmösen tähän? Jaha, kärryt lähti. Nonni. Äkkiä perä. Tuu Elda. Heitä sinne. Hyvä. Nyt paina. Hyvä. Tultiinpa nakkisämpylälle. Nyt suuntaamme pois Ikealta. Onpas tänne tullut pimiä yhtäkkiä. Tultiinkin käymään karkkikaupassa. Se tuli kahvikkehtejä. Pitäisikö me ottaa, niin voi laittaa joulukuuseista? Joo. No niin, ota 2 pakettia, koska ne maksaa 2,30 kruunua. Tiitalle ja sulle omat, kato. Siinä on sulle. Tässäpä meidän ostokset. Paristarmaa, irtokarkkia ja parasta vesimallipurkkaa. Ja sitten kahvikkehtejä. Ja karkkikeppejä, jep. Nyt me mennään vielä Rustassa käymään, kun unohdettiin ostaa siihen kuuseen valot Ikealta, niin käydään tästä Rustasta hakkiin. Täällä on hyvät leikit. Ohjaaja, te noudella. Äkkiä se tämäkin päivä näköjään meni. Lapset on nukkumassa tai ollut itse asiassa nukkumassa jo pari tuntia. Ei tullut kuvattua tuossa yhtään. Meni päivä oikeastaan täynnä chillaillessa ja musisoidessa ja leikitessä. Ja mehän oli tarkoitus alun perin mennä jo tänään takas Ouluun kotiin, mutta jäätiin sitten tänne, kun täällä oli niin hyvä meininki. Ja mitäpä siellä kotona, kun ei se äiskekaan ja vauvakaan ole siellä. Mennään sitten huomenna. Oli tosi kiva päivä. Ai että ihana kun lapset nautti päivästä ja itekin nautin kun näkee, että lapset nauttii. Se on niinkö parasta mahdollista mitä voi olla. Mutta joo, nyt lähdetään nukkuun ja palataan asiaan huomenna. Hyvää yötä. Huomenta. Täällä ollaan herätty. Sunnuntaipäivää. Eldan pupu. Oho. Mikä sillä töröttää tossa? Se on sun kova. Lähettäisikö me aamupalalle? Lähdetäänkö aamupalalle? Ei. Täällä ollaan aamupalalla. Nyt me tultiin pihalle lasten kanssa. Täällä oli tullutkin yöllä vähän lunta. Hienosti harjaat, hyvä. Leikkimökki hommia. Täällä pitäis näköjään vähän siivota. Minäpä tiedän. Ja sinäpä siivota. Jaha, Lili lähti sinne tutkailemaan paikkoja. No siitä lunta. Mitä sä sitten teet? Heitän tyn vaan. Ei, mun päälle. Ei. Oli tää pränkki. Semmonenkin tuli sieltä. Kun on Bambi. No niin, katsotaan millaiset höyryt tulee. Kompastista. Vau. Hyvin se pitää lämmön pakkasella. 50 astetta. Makii. Lili, mitä siellä sinne meet? Hei Lili, tupa pois sieltä leikkimökin alta. Ja taas sinne. Miten se mahtuu sinne? Miten tää mahuu sinne? Hei Lili, älä sinä mene kiusaa Lili. Lili, tutu! Kanatikkua! Makkara, hirvi! Jänis! Mistä löytyy omalla? Moi! Hyvääkö puhistat se ei? Elda nauttii, kun saa vaan makkuilla kyyssä. Ja Appe tulee siitä, ota kiinni! Saatko kiinni meitä? Saatko kiinni? Oi että. Ja oi, Appe sai kiinni. Jaana. Viekö sä kiinni? Saatiin kahvit tänne pihalle, ai että. Äisken kaa täällä kahvilla. Ja... Kattokaapa minkä isi löysi. Semmonen iso jää. Tääkö sitä ikkua? Saarikko, heitä se johon. Ja täällä oli lapsille kaakaut ja keksit. Njam njam. Aiko hyvää. Tulipa makia lumisade. Nyt sitten syyvää, ai että. Hirveen jauhalihasta kasti. Ui. Täältähän löytyi tonttulakkeja. Onko kivoja? Laitaanko se Lilille? Ja. Meidän pitäisi ottaa semmonen joulukorttikuva. Ei oikein pysy Lilillä. Noin, hyvä. Mitä näin uudestaan? Aloitetaanpa tämä joulukausi tästä ja laitetaan vaikkapa joulukuun rakennetta.
Väilevän nuottoja. Ei ihmekään, ettei löytynyt, kun oli väärä kirja. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Ja mustia ripustettu on pikkusen kopsi. Nyt me lähdetään sitten Oulua kohti. Ja nyt me ollaankin tultu kotipihaan. Eeva onkin jo kotona. Se on tullut jo muutama tunti sitten tänne. Lähdetäänpä sisälle kattoo mikä silloin meno. Siellä se Eeva leipoo. Katsotaan säikähtääkö se, kun koputetaan. Niin, äiti aukaisee oven. Onko teillä tonttulakit? Joo. Wow. No, on tullut kotiin mökistä. Ahai! Ahai! Hän pikkuveli siellä. Ihanasti. Ahai. Isi vois hakea ne meidän kamppeet autosta tänne sisälle nyt. Joo. Sopiiko? Ja joulukuusikin niinpä. Aapelin kanssa yhdessä kannetaan joulukuusi sisälle. Valmiiksi. Mitä sä oot täällä heti alkanut leipoa? Mare, eikö noita makaronsseja? Mihin? Ristiesi? Ristiesi. Mutta hei, oliks sulla kiva reissu? No, oli. Hyvä. Eipä me sillä hirveästi mitään tehty, kun No sehän se parasta. Sehän se parasta. Meillä oli huippureissu kyllä Aapeli ja Eldan kanssa. Alettiin lasten kanssa heti kasaamaan tätä lamppua, mikä ostettiin niille yövaloksi. Tämmönen tähti. Mutta ehkvam. Vau, on niin hieno jouluinen. Oi, makaronssia tulossa. Kävi hakkeen pizzan meille. Nopea iltaruoka. Ei sanokaan tekee mitään ruokaa. Me vähän siivottiin tässä. Ja nyt me aletaan Appe tekemään mitä? Joulujuustosta vaan. Niin, ja piitalla. Mitä aletaan tekemään? Aletaanko pistyttää joulukuusi? Minä nukun vasta. Tämäkin on naunevat. Sulla oli siellä oma joulukuusi, vau. Joulubauja. Ja meidänkin on joulukuusi. Niin on. Nyt ollaankin täällä lasten kanssa iltapalalla. Kello on 7:50. Kohta pääsee yöunille ja... No vau, sinnehän onnistui hyvin. Alettiin tekemään tämmöisiä eri muotoisia vesimeloneja, niin maistuu paremmalle. Aapelille teki mukaan veneen, mutta en tiedä mikä tuo on. Onko se vene? Joo, tämän tulee ammasvetille. Hammasvesimeloni. Tuossa on siis ihan selkeästi se purje ja sitten on vene. Seuraavaksi tämmönen. Kelle tämmönen? Mikä tää on? Aapeli ja Elda lähti nukkumishommiin ja tämä täällä vaan kukkumishommissa. Jatkaa äidin kanssa ilmeisesti leipomista. Kyllä vain. Ihanan tomerapoju. Ei ollutkaan sokeria ennen, niin ei Eeva voinutkaan enää leipoa mitään. Se oli siis tekemässä jotakin täytettä makaronsseihin. Joo, se limonpurdi. Siirakäs. No niin, nyt me ollaan täällä iltapalalla ja lapset on nukkumassa ja Eeva juo teetä ja syö leipää ja mä juon kaakaota ja syön leipää ja kohta maistetaan tämmösiä. Onko ollut hyvä viikonloppu? Siis joo. Hyvää ruokaa ja hyvää seuraa. Sama. Tämmönen oli meidän viikonloppu ja no, alkaa väsyttää, niin me syö iltapalat ja lähdetään nukkumaan sitten. Aloitellaan taas uutta arkiviikkoa. Ensi viikolla meillä onkin ristiäiset sitten ja aletaan valmistelemaan ristiäisiä sunnuntaiksi. Sieltäkin tulossa sitten jonkun sortin videota varmaan. Niin. Varmaan. Ei välttämättä vlogia kerkiä. Niin, no katsotaan miten kerkiä. Kyllä nyt nimi ainakin kerrotaan täällä. Niin, ainakin ensimmäinen. Niin ainakin eka nimi. Mutta jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää peukkua ja muistakaa tilata kanavaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!